Näin. Mä oon aika väsynyt, mutta eli moi Arski tässä ja voitais tehdä tämmönen pieni energiatesti 7. Tällä kertaa olisi testissä Mad Croc. Joo, Mad Croc. Joo. Designi. Se on tämmönen hieno krokotiili ja tämmönen. Joo. Tää on kyllä 4,5/5. Otetaanpa tosta tuo QR-koodi. Täällä on vielä. Otetaanpa tosta tuo ei vielä. QR-koodi. Katsotaan mitä sitä on. Mä lähden nyt sitä koodia. No ihan sama. No joo. Eli 4,5/5 tää designi. Kieltämättä aika hieno. Avataan. On vähän kovassa. No joo. Oi saakeli. Samalla vasta. Normi. Elikkä väri normi kusenkeltainen 3/5. Älä kerro vielä mitään. Ei. No letkis sitä mun Mad Crockia kaikkea näin. Tää Mad Croc on aika hyvä. Se on ihan. Se on mun mielestä 5/5. Joo. Eli tää Mad Croc maku. Mad Crocissa tää maku. On 4/5. Joo. Hyvä energiajuoma. Mutta ehkä vähän liian kallis mulle. Joo. Muuten mä joisin aina, mutta tuo oli 2 euroa tällekin. Joo. No, ei mulla ollut muuta. Arski tässä ja se olisi ensi kertaa morjens.